Minun nimi on Ari Hatunen ja minä toimin Keimola Golfin kapteenina. Yhdessä naiskapteenin kanssa järjestämme seuraotteluita muita seuroja vastaan ja vierailemme vastavuoroisesti toistemme kentille. Kapteeni muita tehtäviä liittyen osittain myöskin sääntöihin ovat etikettiasiat. Keimola Golf on tätä nykyään aktiivinen tapahtumien järjestäjä ja organisoija niin vanhemmille, mutta ennen kaikkea nuorille, varsinkin junioritoiminta on tänä päivänä erityisen vilkasta. Omasta puolestani toivoisin näkeväni sekä junioreita, mutta myöskin heidän vanhempia, koska laji itsessään on siinä mielessä hienoa, että se on todellakin koko perheen yhteinen harrastus. Tervetuloa Keimolaan.